Morjens! Tänään meillä on luvassa Hikmikro riistakamera M15 käyttöönotto ja unboxausvideo. Petteri esti valitettavasti tulemasta, kun se nukkui viime yönä 3 varttia, oltiin aamusta naakan pyynnissä ja herätti ennen sijaan piirmään niin sanotusti pyyntiin. Ja nyt sitten se ei jaksanutkaan enää tänne lähteä, mutta minäpä pääsen avaamaan paketin itsekseni, joten ruvetaanpa katselemaan, mitä tämän käyttöönotto vaatii. Eli ihan ensimmäisenä tietysti tarvitaan se kamera, tullut matkahuollon pakettina meille. Sitten tarvitaan puukko, tietysti terävä, millä saa tuon paketin auki. Tietysti voisin avata jollain muullakin. Sitten muistikortti, enimmillään 64 giganen muistikortti. Meillä on tässä nyt 32 giganen, mutta tosiaan saisi olla 64 giganen. Ja ihan tuommoinen normikokoinen, ei se micro SD-malli. Sitten tarvitaan paristoja, ihan tämmöisiä normaaleja sormiparistoja, tai sitten tietysti akkuken käy, mutta paristoja menee 6-12 kappaletta ja ei siinä. Katsotaan, kun lyödään tuohon kameraan kiinni sitten, kun saadaan se käsiin. Ja sitten tietysti puhelin vielä, tommonen normi älypuhelin, mihinkä saa asennettua tuon Hikmikro Sight-sovelluksen. Sillä sitten pystyy hallinnoimaan tuota kameraa, mutta eipä sen kummempia. Ruvetaan katselemaan, mitä täältä paketista löytyy. Elikkä. Tuosta auki ja tuolta auki, noin. Paljastuu kamera. Nyt tää puukkoa tarvitaan, laitetaan tuonne sivuun. Täältähän löytyy kamera. Eli Hikmikro M15. Ja julmettu määrä kuplamuovia. Nyt loppuressaaminen tässä talossa. Ja katsotaan, mitä tämä kamera nyt sitten pitää sisällään. Eli täällä tulee ensimmäisenä vastaan kamera. Ja sen jälkeen tuolta tulee Hikmikro Sight-sovelluksen opas tai tuo asennusohje tai tuommoinen, mistä sen pystyy asentamaan. Sitten on pikakäynnistysopas, joku varoitusteksti. No niitä me ei tarvita, eikä tarvita tuota pohjaakaan. Siellä on sitten 4G-antenni. Ja sitten on tämmöinen remmi, millä sen saa puuhun kiinni tietystikin. Ja sitten on tämmönen USB-C, USB-kaapeli, eli semmonenkin sieltä vielä löytyy. Eli nämä tarvikkeet löytyy tästä paketista valmiina. Kamera, remmi, antenni, kaapeli, ohjeet. Sitten nämä joutuu hommaamaan muualta, eli muistikortti, patterit tai akku ja sitten oma puhelin. Mut ruvetaan kattelee, että mitä tästä löytyy. Tämä ohjekirja on etukäteen katsellut läpi tuolta internetistä. Siellä on myöskin semmoinen tarkempi käyttöopas tähän kameran käyttöön. Että jonkinlainen haju meikäläisellä on. Mutta katsotaan sitten vaikka ensimmäisenä tuo sovellus ja rekisteröityminen. Hyvä. Eli nyt sitten tosiaan sen sovelluksen kimppuun ja tämä sovellus Hikmikro Sight, sen pystyy asentamaan tässä tämmössä mustassa läpykässä olevasta QR-koodista, mutta katsotaan tuolta, että millä tavalla se asentuu suoraan sitten tuolta Play-kaupan puolta, jos ei vaikka QR-koodia osaa lukea. Eli kysymyksessä on siis Hikmikro Sight-sovellus. Se löytyy Play-kaupan puolelta, tietysti iPhonein käyttäjille se löytyy App Storesta sitten. Ja
laitetaan hakukenttään HikMicroSite. Mä oon sen sinne kirjoittanut ja etsitään tämän näköinen kuvake, mikä tässä on tässä kohdalla. Ja siitä kun painaa asenna, niin sovellus asentaa sen, tai tuo puhelin asentaa sen sovelluksen sitten sinne käyttöön. Ja sen jälkeen se kysyy, että avataanko sovellusta, ja jos se ei kysy, niin se löytyy tämän näköinen kuvake sitten sieltä puhelimelta. Ja tosiaan avataan se sovellus, niin ilmestyy tämän näköinen ruutu. Se voi ilmestyä myöskin semmoinen aloitusnäyttöruutu siihen. Mutta yhtä kaikki tärkeintä on se, että siinä kirjaudutaan sisään tai rekisteröidytään siihen järjestelmään tai tähän sovellukseen. Ja jos et ole aikaisemmin kirjautunut sisään tai rekisteröitynyt, niin se on helppoa. Eli jos ollaan tässä näytössä, niin sieltä tuosta oma valikosta löytyy ja tuolla lukee, että kirjaudu sisään. Ja nyt kun meillä ei tosiaan tunnusta etukäteen ole luotuna, niin sen jälkeen painetaan tuolta oikeasta yläkulmasta, että rekisteröidy. Tämä sama näyttö tulee tuohon myöskin siihen aloitusnäyttöön, kun avaa tuon sovelluksen ihan ensimmäisen kerran. Ja mitä täältä sovelluksesta löytyy, niin täällä ensimmäisenä valitse maa ja alue. No, tietysti joku voi olla vaikka Belizestä tai Bermudalta, mutta myö ollaan nyt tällä hetkellä, ei olla Kapverdellä, vaan ollaan Suomessa. Eli se löytyy täältä listasta nimellä Finland. Tuosta noin. Ja valitaan se. Ja sen jälkeen laitetaan oma sähköpostiosoite tuohon. Mä laitan nyt tähän oman sähköpostini. Elikäs Kallen riistakam@gmail.com. Siinä on niitä valintoja. Mikä luoton? Hotmail.com tai gmail.com, niin se luo sen tuohon sitten perään suoraan. Ja sen jälkeen mitä tässä nyt tarvii tehdä, niin meidän pitää vahvistaa tämä sähköpostiosoite. Eli painetaan tuosta oikealla lukevasta lähetetekstistä, sinisestä lähetetekstistä painetaan kerran, niin se on lähettänyt meille nyt lähetyskoodia. Tuossa lukee sekuntimäärä, että kuinka nopeasti se olisi tulossa siihen meidän sähköpostiin. Nyt täytyy olla vähän terävänä sitten siinä, että se tänne sähköpostiin tulee, niin ollaan valmiina ottamaan se vastaan. Siinä ei ole hirveästi aikaa tupeksia. Mä päivittelen tätä. Täällä nyt, niin kuin näkyy, niin on ollut ahkeran lukemaan tätä riistakamera sähköpostia. Mutta sieltä tuli hmaccounts@norepy. Se voi olla, että se menee mahdollisesti johonkin toiseen kansioon tai roskapostiin, mutta yhtä kaikki kopioidaan tuo numerosarja tuosta, eli tuo vahvistuskoodi. Ja sen jälkeen mennään takaisin sinne sovellukseen ja laitetaan se vahvistuskoodi tähän näin. Meille jäi 9 sekuntia aikaa. Laitetaan tuosta olen hyväksynyt ehdot ja hyväksytään tuosta OK:ta painamalla. Ja nyt sitten annetaan 8-30 numeron pituinen salasana tai ilmeisesti kyllä merkkejä saa olla. Eli pitää olla isoja kirjaimia, pieniä kirjaimia, numeroja tai erikoismerkkejä, vähintään 3 näistä. Ja laitetaanpas tähän sitten ihan ensimmäisenä vaikka Kallen riista. Ja sitten isoja kirjaimia tuohon kamia 18. Ja sitten vahvistetaan salasana, eli Kallen riista. Nyt meni jo heti väärin, eli kam 18, noin. Ja painetaan OK. Nyt pystytään kirjautumaan tänne, eli tämä kysyy nyt, että mitä käytetään. Mulla on täällä vanhoja tilejä olemassa, mutta laitetaan tähän nyt ihan ensimmäisenä tuo Kallen riistakam@gmail.com ja salasanaksi siinä oli tämä, mikä äsken merkitty. Ei tule olemaan salasana enää Kallen riistakam 18, kun tämä video tulee esille, mutta nyt se on vielä Kallen riistakam 18 ja olen lukenut ja hyväksynyt palvelusopimuksen ja tietosuojakäytännön sitten, kun tietysti olette lukenut. Minä luin sen tosi nopeasti tuossa, mutta sitten vaan kirjaudutaan sisään. Ja
Täälläpä ollaan. Ei tarvitse minun puolesta nyt tallentaa tuota salasanaa, mutta sen voisi halutessaan sitten tallentaa tuo. Selvä. Käytännössä sovelluksen asentaminen oli tämmöinen systeemi. Jees, jees. Nyt on meillä sovellus asennettuna. Ja nyt voidaan katsoa, että mitä meidän tarvii tähän, että saadaan tuo kamera itseään käyttökuntoon. Eli otetaan tuo kamera tuosta nyt vaikka ihan ensimmäisenä käsittelyyn. Ja, tosiaan täältä vasemmalta kyljeltä löytyy tämmönen keltainen suojamuovi, niin otetaan se pois, sieltä alta paljastuu antennin kierre. Ja antenni vaan kierretään siihen paikalleen näin ikään. Noin. Ja kun antenni on kiinni, niin voidaan vilkaista, että minkälaisia emmeitä tuolta löytyy. Vähän on tiukka oloinen tämä, eli tämä on tämmöisellä klipsulla kiinni tuossa. Se on vaan heikot voimat, niin ei pelitä niin hyvin. Ei jaksa vääntää. Tuota, ihan ensimmäisenä tuosta löytyy siis vasemmalta ylhäältä SD-kortin formatointi. Sitten löytyy 4 kappaletta LED-valoja, jossa on SD-valo, akkuvalo, kenttävalo ja sitten tuo, että se on yhdistänyt tuohon sovelluksen käyttäjään. Sitten löytyy liukukytkin, missä on off, setup ja on asennot. Ja sitten viimeisenä täältä alhaalta löytyy synkronointinappi. Ja tosissaan, sitten mitä täältä kyljestä löytyy, niin täällä on valmiiksi asennettu täällä antennipuolessa kyljessä tuo SIM-kortti. Sitä ei tule vaihtaa, koska tuota, se ei välttämättä tämä kamera pelitä sitten jollain muulla SIM-kortilla. Eli antakaa olla sen kiinni, sieltä ei tule mitään lisää kuluja käyttäjälle. Pohjan puolelta löytyy resettinappi ja sitten sieltä löytyy myöskin tuo USB-C-kaapelin puoli. Ja sitten täältä toiselta, eli ei-antennin puolesta kyllä löytyy sitten tuo muistikorttipaikka. Eli kertauksena vielä, muistikortti saa olla 64-gigainen muistikortti, mutta tuota, meillä on tässä nyt 32-gigainen muistikortti, mutta se asennetaan tosiaan tänne helposti ja se saa olla tosiaan tämmöinen ihan normaalikokoinen tai pitääkin olla normaalikokoinen muistikortti. Se painetaan tuonne vaan se napsahtaa paikalleen. Ja oikeastaan sen jälkeen voidaan laittaa paristat, eli tässä etupuolella on tämmönen pieni kolmio tai tämmönen pieni painonappi, niin sitä kun painetaan, niin tuommoinen kelkka tuolta vapautuu. Itse asiassa siinä kelkassa on olemassa tämmönen korkki, sen kun ottaa pois, niin tää toimisi myöskin tosiaan sillä akulla. Mutta me laitetaan nyt paristot, ja ihan ensimmäisenä voi laittaa 6 paristoa tähän, tai 12 paristoa. Laitetaan nyt ihan 12 paristoa sen takia, koska enemmän on aina parempi. Eli ensimmäinen paketti tyhjenee. Normaali asennussysteemi, eli miinuspää, eli tämä tasainen pää, tulee näitä jousia vasten. Oho, justiin näin. Noita jousia vasten. Ja sitten tämä plussapää, missä on tämä tatti, niin se tulee tuota tuommoista nypökkää. Joku saattaisi nänniksikin esimerkiksi sitä sanoa. Mutta sitä vasten. Ja tuota, se laitetaan tonne. Toiselle puolelle sama homma tätä kelkkaa, eli sinne samalla systeemillä nämä paristot. Noin, ja sitten vielä toinen paketti sen verran auki, että saadaan siltä pari kappaletta paristoja. Ja sen jälkeen, kun tämä on tämä kelkka täynnä, niin painetaan se tonne paikalleen sen verran, että tuo napsahtaa tuo. Ja mitään muuta, niin olisi tietysti kaapeli, sitä me nyt ei tarvita enää vielä tässä vaiheessa, kun vasta asennetaan kameraa, mutta sitten meillä olisi myöskin tämä remmi, minkä voisi asentaa, mutta asennetaan tämä nyt sitten vasta sinne, kun viien kameraa mehtään. Joo, mutta sitten varmaankin tuota ruvetaan yhdistämään tuota kameraa tuohon puhelinsovellukseen. No niin, elikäs. Päästiin siis tähän vaiheeseen, että ollaan kirjauduttu tänne sovellukseen sisään. Ja sen jälkeen tuota
halutaan asentaa tämä kamera tähän meidän laitteeseen. Mennään ihan ensimmäisenä tuohon kenttään koti. Ja nyt tässä lukee heti, että lisää laite. Niin painetaan tuosta lisää laite kentästä ja valitaan täältä vasemmalta valikosta trail kamera, eli riistakamera. Ja sitten tuohon oikealle puolelle tulee M15, niin painetaan sitä. Tässä on sen jälkeen hyvät ohjeet, eli mitä tässä pitää tehdä yhdistääkseen tämän kameran, niin ensimmäisenä tosiaan tuosta kannesta pitäisi lukea toi QR-koodi tällä puhelimella. Tuossa lukee, että skannaa QR-koodi tuossa näytön alareunassa. Niin siitä painamalla sitten luetaan toi koodi. Ollaan vahvistettu toi SIM-kortti, asennettu SD-kortti ja antenni ja paristot. Ja sen jälkeen käynnistetään kamera, laitetaan se tuohon setup-asentoon. Ja viimeisenä sitten tarkistetaan kameran tilat ja asetukset tosta. Mutta skannataan ensimmäisenä tuo QR-koodi. Sallitaan pääsy. Nämä puhelimen sovellukset tietysti kysyy, että saako käyttää, niin sallitaan käyttää sovellusta käytettäessä. Hyväksytään sijainnin käyttäminen sovellusta käytettäessä. Ja sen jälkeen tosiaan luetaan QR-koodi tosta noin. Nyt se yhdistää sen kameran tähän meikäläisen sovellukseen. Pieni hetki tuossa yhdistämisessä menee, mutta noin se on siellä itse asiassa se on nyt. No niin, seuraavana laitetaan kamera setup-asentoon. Eli ihan ensimmäisen siellä rupeaa välkkymään tuo SD-valo syttyy vihreäksi, sitten rupeaa akkuvalo palaamaan, sen jälkeen kenttävalo ja tuo sovelluksen yhdistämisvalo rupeaa sitten näkymään. Ja sitten kun kamera on valmis, niin se nuo kaksi muuta valoa muuttuu vihreäksi myöskin näin. Tämän jälkeen me pystytään tästä katsomaan, että mitä täältä löytyy. Eli ihan ensimmäisenä mennään tuohon vaikka pilvialbumiin. Katsotaan sieltä. No nythän siellä ei tietystikään mitään tuolla pilvialbumissa voi olla, kun kamera ei ole vielä ollut käytössä. Ja nyt tässä tuli semmoinen tosiaan, että nyt tämä haluaa päivittää tämän kameran, kun se huomasi, että siihen on olemassa uusi päivitys, niin päivitetään se tässä vaiheessa. Ja jatketaan kohta, kun tämä päivitys on valmis. Jees. Tosiaan ennen kuin tämä kamera rupesi itse itseään päivittämään, niin katsottiin toi pilvialbumi. Eli pilvialbumiin tulee sitten ne kuvat, mitä tämä kamera lähettää. Ja tosiaan, mitä muuta tästä löytyy, niin toi datasuunnitelma, klikataan siitä. Meillä on käytössä nyt toi free-palvelu, mihin kuuluu 100 kuvaa kuukaudessa ja pilvitallennustilla 30 päivää. Jos haluaa ostaa isomman paketin, niin se löytyy täältä Oston lisäkentästä. Tuossa on esimerkiksi toi Basic-paketti, mikä sisältää 300 kuvaa. Ja se on toi pilvitallennustila 365 päivää. Tässä on näitä erilaisia paketteja sitten, mitä pystyy sitten käytännössä tilaamaan. Huomionarvosta on se, että esimerkiksi riistakamera tuommoinen perusliittymä maksaa lähtökohtaisesti noin 10 euroa kuukaudessa, jos haluaa lähettää kuvia, eikä en tiedä miten tuo prepaid-liittymä toimii, mutta nämä on siis kohtuullisen edullisen näköisiä nämä paketit. Seuraavana tuolta löytyy rekisteröity, tämän pystyisi rekisteröimään tämän tuotteen ja käytännössä saisi sitten laajennetun takkuun tietylle laitteelle. Sitten on tuo tuotteen tiedot vielä tässä ihan oikealla kentässä. Ja täältä pystytään nyt sitten hallinnoimaan näitä riistakameran asetuksia. Oho, sieltä tuli virallisesta tilaa puhelimesta käyttöön. Eli tämä laitteen tiedot näyttää sen, että onko se yhdistettynä. Akku 100%, signaali 60, lämpötila, paljonko lämpötila tällä hetkellä, SD-kortin kapasiteetti. Siellä on myöskin tuo datasuunnitelma. Tällä hetkellä se on tosiaan meillä free-käytössä. Laitteen asetuksiin palataan ihan kohta. Tuotteen rekisteröinti. Sieltä pystyttiin rekisteröimään se ja takuu
kentästä myöskin, niin se kysyy tuota rekisteröintiä. Laitteen päivityskentässä, jos tässä olisi päivitettävää, niin tästä pystyisi sen päivittämään. Mutta tosiaan nyt kun tämä itse itsensä päivitti, niin tämä on uusin versio. Ja vielä kartalla näkyy sitten, että missä kamera tällä hetkellä sijaitsee. Jos haluttaisiin kamera antaa vaikka kaverille käyttöön tai halutaan myydä, niin tuolta oikealta yläkulmasta kolmesta pisteestä poista laite, niin silloin kaveri saa sen yhdistettyä omaan sovellukseensa ja silloin se ei jää sulle enää tänne. Mutta mennäänpä tuonne laitteen asetuksiin, eli mitä täältä löytyy. Kameran tila, pystyt valitsemaan joko kuvan tai videon sieltä. Kuvan tarkkuus. No, me valitaan nyt tuo 10 megapikseliä, vaihtoehtona myös olisi tuo 3 megapikseliä. Etäohjaus delay 24 tuntia. Tämä siis tarkoittaa sitä, että kuinka monta kertaa se kamera lähettää vuorokaudessa, tai kuinka usein se lähettää noita kuvia. Eli jos se on tuossa real-timeissa, niin tämä kamera ottaa koko ajan yhteyden ja lähettää niitä kuvia aina kun se niin kun saa napattua sen kuvan. Jos tätä harventaa tätä väliä, eli esimerkiksi laittaa vaikka, että se lähettää 2 tunnin välein, niin se käy 2 tunnin välein ikään kuin tarkastamassa, että onko siellä kuvia, ja sen jälkeen lähettää ne kertakönttänä, ja sitten taas ottaa 2 tuntia ja lähettää, jos on tullut kuvia. Löytyy aina valinta 24 tuntiin asti, ja siis mitä hyötyä siitä on, niin se säästää akkua, kun sen ei tarvitse koko aikaa olla niin kuin yhteydessä tuohon. Itse asiassa voitaisiin laittaa siihen vaikka tuommoinen tunnin delay. Jatkuva kuvaus, 1 kappaletta, tai 2 tai 3 kappaletta. Me valitaan 3 kappaletta, eli kamera ottaa 3 kuvaa aina kerrallaan ja lähettää niistä se ensimmäisen. Videon tarkkuus, täältä pystyisi valitsemaan sitten valmiiksi esimerkiksi Full HD, 10 sekunnin pätkän HD, se perus HD 720. Se on 20 sekunnin pätkä ja sitten tuo VGA oli 30 sekuntia. Pir-herkkyys, eli kuinka herkästi kamera ottaa liikkeen. Off, low, middle, high. Eli käytännössä mä yleensä itse pidän tuossa keskitason vaiheella. Silloin se ei ota esimerkiksi niin herkästi mistään heinien heilumisesta. Mutta paikasta riippuu tietysti tuo homma. Sitten salama ulostulo, käyttääkö täyttä tehoa noissa salama-ledeissä vai ei. Mä en tiedä, onko se määrä, riippuuko se sitten niistä ledien määrästä vai tehosta, mutta joka tapauksessa niin 2 asentoa siinä on. Ajastettu kuvanotto, eli ajastettu kuvanotto tarkoittaa sitä, että milloin sen voi asettaa tuon kameran ottamaan vaikka joka päivä kello 12.05 kuvan, niin näkyy, että mitä sille nuolukyvelle kuuluu kello 12.05. Tämä on esimerkiksi toimii noiden loukkujen kanssa erinomaisen hyvin. Eli esimerkiksi loukulta, kun pitää saada aina tieto siitä, että onko se niin kuin kamera toiminnassa, niin monet sitten käyttää tätä ominaisuutta nimenomaan siinä, että se vaikka aamulla 8 aikaan nappaa kuvan siitä loukusta ja lähettää, että onko se lauennut. Viivästynyt kuvanotto tarkoittaa sitä, että kuinka paljon se odottaa edellisen kuvan ottamisen jälkeen. Eli tässä tapauksessa ottaa 5 sekuntia ennen kuin se ottaa seuraavia kuvia. Työaika 1, työaikakone, niin sinne pystyisi asettamaan sen toiminta-ajan. Eli jos ei halua, että kamera vaikka ottaa päivällä ollenkaan kuvia, haaskallaan vaikka lintuja paljon taikka sitten nuolukyvellä on kyyhkyjä päivässä aikaa eikä halua niistä kuvia, niin sitten voi asettaa, että työaika 1 on vaikka niin kun, koko yön ajan, tai sitten voi asettaa vaikka 2 erillistä työaikaa, milloin se niitä kuvia ottaa. Sitten ladattavien kuvien maksimimäärä per päivä. Jos se haluaa, että se rommuttaa kaikki nuo kuvat, mitä tuossa oli, esimerkiksi 100 kuvaa, niin ettei se halua, että kaikki ne 100 kuvaa tulee päivässä, niin tähän voi asettaa, laitetaan me vaikka nyt, että 10 kuvaa enimmillään päivässä. Päivämäärän muoto, GPS-palvelu tietysti normaalisti, SD-päällekirjoitusjakso tarkoittaa sitä, että sitten kun SD-kortti rupeaa tulee täyteen, niin sitten se kirjoittaa päälle. Selvä homma, laitteen asetukset on käyty läpi te kaikkinensa ja tästä nyt vielä voi katsoa tästä itse sovelluksesta, mitä tässä oli, eli täällä on mediakirjasto,
No siellä näkyy hienosti pilvialbumia. Sitten näkyy pari muutakin kuvaa, mitä se on ottanut kattolampuista näköjään tuo riistakamera tässä. Eli se menee automaattisesti tuohon kameratilaan sitten, kun aikaa on riittävästi kulunut. Täältä löytyy lisää palveluita, akatemia. Täällä on hyviä tämmöisiä ohjeita esimerkiksi lämpäreille. Ja sitten tämä perus oma paikka, mikä täällä on. Taikka siis tämä, mistä löytyy tämän sinun tilin tiedot, niin täältä löytyy sitten kaikkea takuun päivitystä, yleisiä asetuksia, laiteasetuksia, muita. Mutta ei mitään. Asetukset on nyt valmiita. Laitetaan kamera pois päältä. Se on nyt pois päältä ja sen jälkeen lähdetään asentamaan se tuonne maastoon. Jees! Riistakameran asennus tietysti aika tämmönen helppo homma. Riistakamera kannattaa asettaa semmoiseen paikkaan, missä kulkee eläimiä, mikäli eläimiä haluaa kuvata. Jos haluaa käyttää valvontakäyttöä, niin tietysti sekin on mahdollista, mutta tässä tapauksessa meillä on kamera tämmöisellä kulkureitillä. Se itse menee siitä ihan tuosta meidän nenä edestä. Ja toinen hyvä paikka voisi olla esimerkiksi joku nuolukivi, missä niinku riistaeläimet käy syömässä. Mut perusjuttuja riistakameran asetuksesta. Riistakameran liiketunnistin anturi on korkeussuunnassa vähän kapeampi se keila, mitä se on tälleen leveyssuunnassa, niin sen takia se kamera kannattaa asettaa niin kuin mahdollisimman suoraan ja sille eläimen korkeudelle. Kannattaa tietysti katsoa, että siellä ei mitään tämmösiä heiniä sen kamera eessä, niin se ei sitten turhaan niistä napsikuvia. Ja tietysti auringonvaloa kannattaa ottaa huomioon, että helposti kamera räpsii kuvia nousevasta tai laskevasta auringosta. Mut ei mitään, laitetaan kamera tähän puuhun kiinni ja ruvetaan oottelemaan sitten, että minkälaisia kuvia sieltä tulee. No, eli remmi tiukalle, pujotin sen vaan tuolta kameran takaa ja tämä lopun hännän voi sitten sitoa tähän, pyörittää puu ympärillä, niin se ei ole sitten räpsimässä kuvia. Katsotaan, että kamera on suorassa ja ei tosiaan ole heiniä eessä ja sen jälkeen vaan kamera päälle. Kamera lähtee päälle sillä, että painaa liukukytkimen on asentoa. Ja tosiaan punainen valo alkaa vilkkumaan tässä kameran vasemmalla eessä. Ja sen jälkeen oikeastaan vaan ruvetaan toivomaan hyviä kuvia. Mut ei mitään. Kameran asennus oli varsin helppoa, varsin nopeeta. Siinä ei kovin kauan kestänyt. Oikeastaan sen aikaa, mitä tää video kestää, niin siitä, että se on paketissa, niin siihen, että se on kuvaus valmiina. Ja eikä muuta. Ruvetaan oottelemaan, että minkälaisia kuvia tulee ja hyviä hetkiä uuden kameran kanssa.